Se on murjesta. Nyt on tullut Armasta tällainen, miksi tätä nyt voisi sanoa, tämä on vähän niin kuin tämmöinen välimalli, vähän niin kuin Gran Turismo-sarjassa oli joskus niitä Prologue-versioita, niin tämä on vähän samantapainen. Eli tämä niin kuin tähtää jo Arma neloseen, mutta tämä on niin kuin nyt näyttää tavallaan uuden pelimoottorin ja tarjoaa sitten modaajille kaikkea. Tässä on aika paljon kaikkea ongelmaa. Katsotaas. Täältä saa tosissaan sitten täältä sisältä suoraan, pelin sisältä ladattua näitä modeja. Otetaan siitä. Kaikki täällä nyt niin kuin on. Tulluna. Joo. Eli tässä nyt tällä hetkellä ei ole muuta kuin tämä tutoriaali. Sitten on tämmöinen niin sanottu normi moninpeli. Eli tässä on sama kartta kuin on aikanaan ollut Operation Flashpointissa. Ja sieltä niitä kaupunkeja sitten yritetään vallata ja tehdä sinne radioyhteydet kuntoon omalle joukkueelle. Tällä hetkellä on vaan ongelmana, että käytännössä mihinkään serverille ei pääse. Siellä on ongelmia. Mutta sitten tämä kolmas juttu, mikä tässä on, tämä Game Master. Tämäkin toimii monin pelinä. Okei, mennään katsoa. Taas toi nyt tosta ladattua. Eli tää on semmonen tällä hetkellä, sä et pysty olemaan ite tavallaan niinku hostina. Etkä sä pysty kutsumaan kavereita, mut ne nyt on luonnollisestikin tulossa. Ja sen jälkeen tää pelimuoto, tää Game Master Everon tulee olemaan kyllä niinku aivan huikee systeemi. Eli tavallaan mä oon nyt se hosti, mä en vaan nyt tosissaan täältä players-kohdasta, niin kuin näette, kaikki on harmaana, mä en pysty ketään lisäämään tänne, mutta mennäs täältä, ei. Taas tommoset pois ja laitetaan, että voidaan pelata jenkkeinä. Näin nyt ei ole kauheasti väliä, mutta täältä saa sitten valittua kaikki ajan
skaalaukset, sun muut systeemit. Noin. Laitetaan ne sinne. Ja tosissaan tässä on tää kartta. Tän näköinen tää on. Ja tämän pelimuodon idea on tosissaan se, että nyt kun mä oon se niin sanottu hosti, niin mä pystyn tekemään tänne mitä vaan. Eli otetaan nyt vaikka... missäs täällä nyt olisi jotain? Ajatellaan nyt vaikka semmoinen tilanne, että venäläiset on nyt vallannut tämän kaupungin täällä. Niin me voidaan tehdä tänne... Ei itse asiassa tuommoista laitakaan. Laitetaan tollanen ja... Niin ei nyt jokaiseen tarvitse. Laitetaan sitten tuonne tuommoinen tiesulkeiset. Field Hospital. Tänne tulisi jonkinnäköinen komento. Keskus. Sinne tiesulkeet. Tiesulku. Otetaan tuonne radiopiste. Tuohon vaikka korjausasema. Näin. Niin. Meillä on siellä korjausasema. Niin otetaan täältä nyt. Otetaan sinne tälleen, että... Tämä on tavallaan korjausjätkiä täällä. Nämä ei tarvitse mitään aseita. Missä meidän kenttäsairaala oli? Täällä oli kenttäsairaala. Laitetaan jokaiseen yksi. Nämä voi olla vaikka haavoittuneita ja vaikka yksi lääkäri siihen. Noin. Sitten noille tiesuluille voitais laittaa vaikka automatic riflemanit. Noin. Missäs täällä olikaan? Tuolla. Me saadaan käännettyä se. Laitetaan se siihen. Ja tosissaan tää tuli myös Xbox Series X:lle. Ja nämä on niinku Air Accessissa tällä hetkellä. Ja tää on tulos myöhemmin myös Pleikka Vitoselle. Ja nyt sen myötä niin tälleen niinku meikäläinen, mikä pelaa padillä, joutuu pelaamaan kaiken, niin nyt on myös armassa sitten padituki. Sitten voitais laittaa radiomies tonne. Ja squad leaderi me laitetaan tonne. Tänne me voitais pistää jonkinnäköinen joukko. Pistetään tommonen kevyt jaosto nyt vaan.
laitetaan ne sinne ja sitten täältä kun me mennään, niin me pystytään liikuttaa tosta yksittäistäkin ukkoa. Näin, ei täällä nyt tarvitse tän enempää olla. Ja sit täältä kun nää nyt oli, oho. Näähän oli nyt niinku loukkaantuneita. Nää nyt vuotaa täällä verta ja... On sit eri kunnossa. Noin. Ja sitten täältä pystyy lisäämään esimerkiksi ajoneuvoja. Missä se meidän korjausteltta olikaan? Hetkonen, tuolla. Tommonen ja... Ei toi. Oho, tää olikin nyt joku. Ei. Mistä sit tietää tän värin? Ei mistä. Tää onkin vähän tyhmä homma. No, otetaan sieltä sitten. Noin. Sitten me voitaisiin tänne pistää vielä täältä pystyy siis myös erikseen lisäämään kaikkia näitä mitä vaan sitten haluu, ei tarvitse noihin valmiisiin setteihin laittaa. Otetaan näille tänne. Nämä on aseistamattomia. Näille tänne aseet ja missä sairaala oli. Täällä. Näille kanssa olisi varmaan ihan hyvä saada jonkinnäköinen aseistus. Ja sittenhän me saadaan täältä myös säädettyä, että mitä kaikkea täältä nyt saa. Otetaan tommoset nyt pois. Missä se oli se? Täällä. Näiltäkin nyt noi pois. Näin, nyt meillä on tässä niinku venäläisten valtaama kaupunki, ja sit voitais ajatella, että jenkit olisi täällä. Me otetaan täältä tota systeemistä spawn pointti tonne. Ja tähän voidaan sitten ottaa weapon rack. Tää sinne nyt sitä nappaa. Noin.
Sitten laitetaan vielä... ...parit laatikot sinne. Ja mä voisin tähän nyt laittaa sit myöskin niin kun esimerkiksi jenkkien niin kun tekoälytyyppejä myöskin. Katsotaan tonne vielä, oliko täällä. Tommonen siihen. Mistäköhän nämä ajoneuvot. Ajoneuvot sai. Tommonen ja... Et saa siis kaikki käännettyä eri asentoihin sun muuta. Sitten mennään tuolta. Valitaan se jenkit itselle. Mennään tohon vaan. Ja nyt me spawnataan tähän keskelle. Mihin me se määriteltiinkin. Oho, toi tuli nyt ilmaan. Toi on nyt vähän mun mokaan, mutta tota noin. Täältä saa sit erinäköisiä. Sä saat täältä aseita sun muita otettua. Täältä saadaan esimerkiksi, niin kuin nähdään, niin mulla ei ole kiikaria tällä hetkellä. Kiikari sieltä, onks tää eri? Ei, kyllä tää ihan sama reppu. On, mutta tämmöstä mulla ei oo vai? Selkään. Mulla itse asiassa kelloakaan. Mikä toista? Nyt onnessa. Joo. Ja tohon sit tulee. No, ihan sama. Sitten katsotaan, mitä täällä toisessa oli. Erinäköisiä granuja saa sieltä. Tarvitaan jostain aseita, noita ammuksia. Mistä mä tiedän, mitkä ne on. Tuli varustelaatikko, mitä näissä ne oli sitten. Täältä tarvitaan ainakin bandagee. Pandake reilusti mukaan. Ja nyt mä pystyn täältä menee sitten takas tänne editointi. Hommaan, katotaas. Tuleeko sinne jotain lisää? Ei. Mä saan tähän sitten ammuksia.
Katsotaan, onko siellä sit erikseen minkäkinen toisenlainen ammus. Tuo lukee kyllä, että saa... Tästä on ne pelkät ammukset ja aseet tuolta, mutta sitten toi piti liikuttaa. Maahan sieltä. Edäs nyt kattomassa. Ei toi. Toi. Miten tohon sitten niinku... Eikö, onks tää tota... Onko tää tota... Tämmönen kertakäyttö. Tätä ne heittää pois sitten. Täytyykö mennä niinku inivin kautta heittää semmonen... Rob. Tää onkin vähän tyhmä systeemi. No, nyt mulla on niitä muutama. Ai toi jäi edelleen ylös, no ihan sama. Ja mä saan tän tippumaan maahan. Mun piti tähän laittaa tota... Täältä otetaan... Näillä ei ole autoina ollenkaan vai? Mihin mun jenkkiautot on hävinnyt? Tää modi nyt niinku jotenkin ajo niitten yli kaikki. Voi nyt. No, katsotaan saadaanko me täältä. Mitä ihmettä? Ei
Saaks tän kanssa määritettyä jonkun... alue, mitä me yritetään nyt. Saada itsellemme. Mutta täällä on niinku autot hävinnyt. Täältä saa näitä kaikki eri objekteja kans laitettu. Mistä mä niitä supluja nyt sit saan? Okei, täällä me saadaan määritetty, että toi alue meidän täytyy vallata. Tää alue puolustaa. Me saadaan kustomi. Eikö tuolla niinku radio? No, otetaan toi nyt vaan sitten tonne tommoseksi testiksi. Tää on nyt ihan hullu, että mä en pysty niitä... autoja laittamaan. Näinkös mä täältä jostain ne modit, mitä... käytössä en. Okei, mun nyt meillä on tämmönen jonkinnäköinen skenaario luotu. Ja tää on tosissaan semmonen, että tässä voisi olla koko ajan nyt porukkaa pelaamassa ja mä vaan rakentelen täältä lisää ne vihollisjoukkoja tonne tai omia joukkoja tai teen objekteja niille, että niinku hosti voisi olla vaikka niinku se, ketä johtaa tavallaan tätä koko peliä ja tätä pystyy reaaliajassa muokkaamaan, sä pääst koko ajan reaaliajassa niinku tonne niin tekee mitä vaan. Katsotaan, missä täällä olisi semmonen, mihin mä voisin... säilyisinköhän mä elossa, jos mä... teleporttaan itteni tonne. Ja tässä on padikontrollina silleen, että kun sä panat tähtäintä niin kuin puoliväliin, niin se tekee näin. Ja vasta sit, kun sä panat pohjaa sen, niin se lähtee tähtäämään. Sitten tässä on esimerkiksi tää, että sä panat nyt oikein olkanäppäimme pohjaa ja sitten oikealla tatilla sä pystyt tätä kaltevuuskulmaa säätämään. Mut nyt kun mä irrotan, niin tää jää tähän. Jos sä menet joku nurkan taakse, niin sun täytyy tavallaan etukäteen se päättää se asento. Sitten esimerkiksi kompassi, niin samaten liipasimella, jos sä panet pohjaan sen, niin vaihtaa aseeseen. Mut kun sä pidätkin sitä vaan osittain pohjassa, niin sitten zoomaa lähemmäs.
Tässä pystyy myös olemaan kolmannesta persoonasta. Tähtäys tosin hoituu täältä. Mä nyt vedän täältä. Katsotaan missä se on se. Ja käytännössä jokaiseen mahdolliseen taloon tässä voit mennä. Tiesulku, mä en oikein näe sinne. Mä tonne tiesululle. En. Katsotaan nyt missä me ollaan. Teleportataan tää äijä nyt tänne. Nää tekoäly mitä sä nyt teet? Miks sä ylös siellä nousit? Tekoäly nämä äijät on kyllä niin totaalisen tyhmiä tässä, kun kerran pääsee. Sit katsotaan, mulla on vähän semmonen epäilys, että sieltä alkaa tulemaan kyllä muita sitten tänne päin. Saman tien joku niinku ampus, mä en tiedä miten voi niinku tietää missä mä olen. Tosissaan nyt tohon kuoli äijä, niin jos mä olisin se pelin hosti, niin mä voisin määrittää, että niin kun... Vaikka nyt sitten tuolta Mortonista tulisi lisäjoukkoja tänne. Sitten mä pystyn täältä hiilaamaan näitä, antaa resuplia tai laittaa vaikka vuodon noille päälle. Vaikka salamalla tuhota ne. Tai sit jos mä haluun, niin mä voin ottaa tän äijän haltuun. Ja lähtee etsiä sitä mun äijää. Vaikka tohon. Siihen iskee salama. Täällä. Mut tässä sä pystyt tavallaan tekemään niinku ihan minkälaisen skenaarion tahansa. Pystyt tekemään silleen, että ollaan eri puolilta ja on useampi, vaikka kolme tai nyt on jonkun modin kanssa vaikka 6 eri ryhmää. Siellä nyt on.
käytäisi sotaa. Että täällä olisi niinku aika pirusti kaikkia mahdollisuuksia. Vuotaa verta. Tarvitaan bandage. Katsotaan, onko siellä vielä kuinka paljon. Okei, enempää tänne ei nyt tästä tullu. Käydäs kattoo toi squad leaderi. Sit se mikä tässä on myös huono puoli on se, että tää ei tue koko ruudun tilaa, joten tää on työpöydän resoluutio, mitä sitten skaalaillaan semmoseks kun haluaa. Tuhotaas toi nyt salaamalla. Katsoa mitä tää tota noin. Tästä karttaa nyt näyttää sitten. Mitä se sanoo, jos me teleportataan itsemme tuonne. Okei, katsotaan sitten saadaanko me täältä tota... Okei, koska siinä normipelimuodossa on tota noin sitten vielä niitä kaiken maailman radiohommia. Mua on nyt vähän ihmetetty, että mihin on kaikki mun niinku autot meni. Mun täytyy varmaan toi joku modi poistaa. Ja sitten on tosissaan tämmönen, että tästä kun mä klikkaan tänne, niin tää ei tallenna yhtään mitään. Eli nyt mä menetin kaikki, mitä mulla tossa nyt niinku oli. Mut tota, mennäs tänne nyt takas. Ja otetaan filtereistä. Otetaan tommonen pois. Otetaan noin nyt pois.
Voldemort. Noin. Näis nyt katsoa uudestaan sit vielä, että tuleeko ne autot sinne takas, koska tää on vähän sekavaa mullekin. Mutta ainakin nyt vähän nykyaikaisemmaksi kuin mitä on joku Arma. Joo, nyt täällä on vaan noin. Otetaan tosta jenkit ja... No nyt tuli jenkkiautot takas. Taas spawni pointsi. Vaikka tohon ja... sitten... komentoautoja. Transporttrukki sinne. Mennään katsoa täältä vielä. Otetaan toi ja... ja toi tohon. Millä mä saan tonne nyt niitä? Polttoaine nyt täysillä. Taas tonne tommonen. Sinne radioäijä. Miten mä saan nyt sen spawni-homman tehtyä, että se spawnaa niitä ajoneuvoja? Nämä on ihan vaan koristeita. Nämäkin on tavallaan näin niinku tee mitään mun mielestä. Tässä muuten toi. Laitetaan sinne. Kaikki mahdollinen. Kiikarit. No.
mä saan nää... Noit nytte. Aa, se menee tonne suoraan. Katsotaan, pystytäänkö me täällä nyt takana tekemään jotain. Ei. Ja toi jo. Koska tänne pitäisi saada sitten niinku erinäköisiä supluja ja... Oliko mun se radio täällä? Ei. Jostain pitäisi niinku pystyä määrittämään noin. Täällä on tota, tosta lähtee käyntiin, tuolta saadaan valot päälle. Näitä pitäisi pystyä jostain niinku lataamaan ja... Mä en tiedä, miten se onnistuu tässä Game Masters. Pelimuodossa. Laitan noin. Ei ole ihan kunnossa, niin lähdenkö mä nyt tossa sen. Lähdenkö mä nyt tossa sen korjaamaan jotenkin. Tää on tyhmä, kun tää sammuu aina. Radion päälle. Niin, eli tääkin on tavallaan vaan niinku koriste. Mä en tiedä, miten tää niinku varsinaisesti... Mistä täältä löytyy niinku tää, että... Se ei oo selkeästikään näistä mikään. Eikä se kyllä näistäkään ollut. Laitas tonne. Niin, kun nää on vaan niinku repair point. Niin mä en niinku ymmärrä, että miten sitten... Jostain täältä pystytään se ihan taatusti... niin kuin lisäämään. En vaan niin kuin ymmärrä mistä. Täällä kyllä on tämmönen Fjell-manuaali. Mutta tota noin, tää on vähän silleen vajavainen.
Näin, mistäs tommonen tapahtuu? Mitä ihmettä? En kyllä itse asiassa ymmärrä nyt oikein. Taas nyt tohon sit vielä. Niin. Jos me lisätään tohon nytte. Lisätään toinenkin siihen. Täältä mä pystyn liikuttaa niitä. Mistä mä jätän leijeriä sitten muutan? En mä nyt ymmärrä. Joo, en kyllä itse asiassa nyt ymmärrä, miten niitä tota... Miten niitä sitten tota... hoidetaan, mutta tota... käydään ottamassa täältä. Pystyt tuhoamaan nyt niinku omia. Mitäs toi? Entäs sitten jos mä laitan sinne tuota
tommosen. Luotuuko se? Mitä? Lähteekö tästä edes mitään? Bugittaako tää jotenkin? Eikö se nyt räjähdä kunnolla sitten? Ilmeisesti ei. %70 Mitä? Mitä virkaa näillä vehkeillä on? Ei mulla oo mitään ammuksia tähän. Mistä mä nämä ammukset saan? Nollaahan se siinä näyttää. .66 mm. Hetkonen. No niin, nyt se sit räjähti. Ei tästä mitään tuu. Ihmettä.
Ei täällä kyllä mitään. Siitä lähde mitään. Mitä ihmettä? Mistä täällä nyt sit löydetään? Eiks tää ollu 66 millinen? Molempia sitten. Jos lukee, että ne on one shot, niin... Ja tuo lukee nolla. Täällä tää niinku näkyy. En mä nyt ymmärrä. Näköjään liikkuu tuolla itsekseen edelleen. No. Ei kai siinä sitten. En mä jaksa enempää nyt sitä säätää, mutta siis... Tää on aika lailla rikki vielä tällä hetkellä, mutta siis... Todella potentiaalinen olisi, kunhan saisi niinku esimerkiksi tän pelimuodon toimimaan silleen, että voisi kavereiden kanssa vetää... samaten kun saisi ne monipeliserverit toimimaan, niin olisi todella jees. No, ei mitään. Tää oli nyt tämmönen sekoilusäätövideo, mutta siis niin kun näkee miltä peli näyttää ja mitä tässä niin kun olisi mahdollisuutta ilman modejakin. Mä en tiedä kuinka paljon esimerkiksi Xboxille niitä modeja on siinä tulossa. Mutta ei siinä. Palaillaan taas seuraavilla videoilla. Se on morjestaan.